Olisitko sä halunnut tulla rekrytointikonsultiksi meille? Me ollaan myynnin rekrytointi erikoistunut rekrytointitalo. Ollaan oltu olemassa 23 loppupuolelta. 3 vuotta alkaa lähestyä mittarissa ja kasvuakin on tullut sen verran kivasti. Nyt sitten tarvitaan lisäkäsiä tässä meitä jeesaamaan. Sä siis haastattelet pääasiassa esihaastateltuja myyjäkandidaatteja ja matchaat niitä sitten erinäisiin rooleihin, erinäisiin kriteerien perusteella, mitä sulla nyt sitten sun salkussa on. Ja tätä salkkua sun ei tarvii itse alkaa rakentamaan, vaan me heitetään sulle jo toimivat, ostavat asiakkuudet suoraan pöydälle, mitä sä sitten lähdet hoitamaan. Tää pitää sisällään ihan perus asiakastapaamisia, lounasta, mitä nyt onkaan. Pidät yllä hyvää asiakassuhdetta, kartoitat heidän henkilöstötarpeitaan ja tietysti edistät myyntiä siihen suuntaan. Mitä tästä duunista maksetaan nyt, niin 2 tonnin pohjapalkkio ja siihen provikat päälle. Tavoitteisiin kun pääset, niin perushyvä kuukausi pitäisi olla semmoinen 4 tonnia bruttona ja huippukuukausi sitten jotain semmoista 6 tonnia. Että tavoiteansiotaso siinä 4 ja 6 tonnin välissä. Ketä me nyt sitten etitään tähän rooliin, niin kova vaatimus, pitää olla 2 vuotta B2B-myyntiä taustalla. Kaikki muu meidän prosesseista, järjestelmistä, rekrytoinnista niin voidaan kyllä kouluttaa, mutta se yritysmyyntitausta, se on must have. Meitä on tällä hetkellä 5 henkeä, vahva remmi, ei mitään korpobyrokratiaa ole tiedossa, mutta jos sä haluat ottaa tarkemmin koppia siitä, että miltä meidän yrityskulttuuri näyttää, niin sä voit käydä meidän somessa katsoa vähän BTS-kontsaa, siellä on kaikennäköistä My Date tehty aikoinaan, niin siitä saa aika hyvin koppia, että millaisia tyyppejä me sitten ollaan. Muuten siitä, mitä me työskennellään, niin meillä on toimistot Espoon Kilossa, Knitter Business Parkissa, oikein kivat, hienot tilat ja tykätään siellä paljon tehdä. Yleisesti ottaen kaikki hommia. Että kyllä se ihan kasvatusten hakijoiden läpikäyminen ja asiakaskeissien läpikäyminen on yleensä ihan anteliasta. Mutta ehdottomasti sitten kun koulutukset on hoidettu ja homma alkaa toimimaan, niin hybridimallilla tehdään hommia. Eli pystyy etätyöpäiviä vaikka tälleen mökiltä tehdä. Koska me ollaan rekrytointifirma, niin meidän rekrytointiprosessi tässä on aika suoraviivainen ja tehokas. Eli me ollaan yhteydessä sopiviin kandidaatteihin NYT nyt. Aletaan järjestää saman tien haastatteluita, koska aloitus tähän rooliin tulee olemaan jo toukokuun aikana. Mutta nyt hopi sinne Bion linkin kautta hakemusta jättämään ja nähdään toimistolla jatkohaastatteluissa. Moro!